Moikka Lidl TV-katsojat. Lidl julkaisi tänään Q1 liiketoimintakatsauksen ja me käydään tutusti videolla läpi Lidlskin kuulumisia täällä yhtiön toimitusjohtaja Olli Noksukaviston kanssa. Moikka Olli, kiva jutella taas sen kuulumisesta. Moi Antti ja tervetuloa taas tänne meidän toimistolle. Kiitos. Tervetuloa myöskin kotikatsomuihin. Oltaan perinteisesti Q1:stä, käydään sitä läpi ja puhutaan sitten vähän mitä markkinoilla tapahtuu ja mitä suunnitelmia teillä on. Mutta aloitetaan liikevaihdosta. Tosiaan kasvu vertailukelpoisen valuutoin lähes 7%, ja jos meidän arvion perusteella, mikä se organinen kasvu olisi ollut, niin vertailukelpoisen valuutin 3%, ja siellä oli vielä tämä pieni teleoperaattorin liikevaihdon lasku regulaation muutoksesta, niin ehkä 4% näin, niin kuin meidän omilla luvuilla tuo organinen kasvu. Niin jos mietitään Lidlskin kasvun kykyä siihen, mihin sä itse uskoit, että teillä olisi paukkuja, niin kuinka hyvin tämä 4% kuvastaa sun mielestä sitä? Onko tässä niin kuin nälkää isompaa? Joo, hyvä kysymys. Meillä on ehdottomasti nälkää kasvaa kovempaa. Että toki tässä niin kuin markkinassa asiakkaat on hyvin varovaisia, että me ollaan onnistuttu tekemään kauppaa kyllä hyvin, mutta sitten se, niin kuin, se on selkeästi kuitenkin hitaampaa kuin ehkä jossain toisessa markkinassa, plus sitten se, että niin kuin se kustannuspohja, mitä meidän asiakkaat katsoo, niin on tosi tarkkoja tällä hetkellä. Siitä, että kuinka paljon heillä on työntekijöitä missäkin funktioissa ja kun kuitenkin sitten niitä työntekijöiden työkalut on, missä me, mikä olisi meidän laskutuksen perusteella, niin sielläkin on vaikutus siinä. Ja tämä niin kuin dynamiikka tällä hetkellä on tämmöinen, mutta meillä on paljonkin nälkää pöydällä vielä ja nähdään, että ollaan niin kuin vahvasti tulevaisuuteen orientoitunut ja valmistautunut. Kyllä. Niin varmaan sitten, jos katsoo myös teidän kannattavuutta, käyttökate noin 12,5% tuossa Q1:llä, niin toki jos te tekisitte tämmöistä kasvua kypsässä kehitysvaiheessa, niin voisi varmaan olettaa, että se kannattavuus olisi aika paljon korkeampi, niin johtuuko tämä tavallaan siitä, että olette nyt asemoinut kuitenkin omat investoinnit sille tasolle, että tämä markkinan heikkous ei ole pysyvää ja tässä valmistaudutaan vähän niin kuin uuteen kasvusykliin? Joo, ja mehän ollaan sanottukin tämä niin kuin meidän tavoite 100 miljoonasta ja 20 pinnasta EBITDAa sitten, kun ollaan siinä kypsässä vaiheessa. Nyt tietysti meillä menee paljon investointeja myöskin AI:hin ja siihen, että miten me pystytään tästä markkinaa tässä tilanteessa ottamaan mahdollisimman tehokkaasti ja sitten niin kuin valmistautuu siihen, että kun me nähdään, että erityisesti AI:n myötä, johon meidän pienet kilpailijat ei ole mitenkään valmistautunut vieläkään, niin että miten me pystytään kahmaseen sitten niin kuin tulevina vuosina entistä tehokkaammin markkinaa tätä myöten. Kyllä, että tietynlainen valmistautuminen tässä semmoiseen mahdolliseen markkinan uusjakoon, että siinä sitten pärjätään, kun se käynnistyy. Kyllä, ja se, että niin kuin minkälaisia tehokkuuksia me saadaan aikaiseksi AI:lla sitten tulevaisuudessa, ja toki nyt jo niin nähdään, että esimerkiksi niin kuin mikä me julkaistiin tämä AI Dialer, ja siitä niin kuin pilottiasiakkaat, joilla se on jo käytössä, niin on niin kuin nähnyt ihan huomattavia hyötyjä heidän työssään siinä, että kuinka paljon tehokkuutta, niin se contact centerissä saa aikaiseksi. Kyllä. No, jatketaan tästä tekoälyteemasta. Teillä on tosiaan tuotekehityksessä tullut tuotetta ulos, ja niitä ominaisuuksia, mitä on ollut tekoälypuolella, niin niitä on laajennettu. Tämä AI Dialer tuli nyt pilottina käyttöön, ja sitten AI-litterointi puheluista niin on laajentunut. Niin kun miettii teidän asiakkaita, ja miten nopeasti he haluaa ottaa näitä ominaisuuksia käyttöön, niin pysyttekö te heidän tahdissa? Onko se tyytyväisiä siihen, miten paljon teiltä tulee tämän tyyppistä ominaisuutta ulos tällä hetkellä? Joo. Tässä me on niin kuin kaksi merkittävää markkinaa tällä, jotka käyttäytyy hyvin eri tavalla. Toinen on niin kuin pienet keskisuuret asiakkaat ja isot asiakkaat ja julkinen sektori. Ja pienissä asiakkaissa niin on kyvykkyys ja halukkuus liikkua hyvinkin nopeasti ja siellä niin kuin nälkääkin ottaa käyttöön. Et siellä otetaan hyvin niin kuin hanakasti käyttöön. Sitten taas tämä, niin kuin isommissa asiakkaissa julkisella puolella, niin siellä se, tavallaan se momentumi on olemassa, mutta se on niin kuin paljon pidempi prosessi heillä ja siellä niin kuin käydään hyvin detailitasolla asioita läpi ihan siitä syystä, että AI itsessään niin se on paitsi uusi asia monelle organisaatiolle, mutta toisaalta on tullut myöskin tosi paljon regulaatioa, mikä ei ehkä samalla tavalla kosketa pienempiä toimijoita ja niin kuin mitä sitten kuitenkin isompia pitää ottaa huomioon. Ja kun tämä on varsinkin uusi, niin siellä on niin kuin paljon hitautta siitä, että, niin kuin, että mitä voidaan ottaa, millä tavalla, mitkä on ne reunaehdot. Ja tämähän on niin kuin, toki se, että mitä me tehdään, ja tämä on se, missä me ollaan hyviä, että me voidaan tuoda semmoista aita, minkä kanssa iso asiakas on turvassa. Ja toki myöskin tuodaan semmoista, missä niin kuin pieni asiakas, keskisuuri asiakas, niin pystyy niin kuin
tavallaan luottamaan siihen, että me ollaan mietitty moni niistä asioista ja etukäteen, eikä heidän tarvitse kaikkea lähteä tekemään ihan pitkästä puusta. Kyllä. Niille vaikka se isossa päässä ollaan vähän ehkä hitaampi tekemään sitä käyttöönottoa näille uusille ominaisuuksille, niin se työ, mitä te laitatte tänne, niin se on kuitenkin semmoinen, mihin lopulta nämä haluaisi lähteä. Kyllä, ehdottomasti. Ja se on niin kuin ihan, ajatellaan vaikka tätä toista, mistä ollaan puhuttu, iso ominaisuus tämä, että me tulee transkriptiointi eli puheesta tekstiksi asiakkaille käyttöön, niin siinä tavallaan niin kuin pieni keskisuuri asiakas niin lähtee siitä, että kun heillä on niin kuin tavallaan sitä aineistoa, niin siinä on niin kuin tietynlaiset reunaehdot, miten sitä voi käsitellä ja näin. Ja sitten taas niin kuin, isompi asiakas käy huomattavasti detailimman niin kuin analyysin asiasta. Ja niin kuin meidän pitää olla ne työkalut tähän ja tehdä se oikein, jotka me niin kuin pystytään hyvin valmistelemaan isojen asiakkaiden kanssa. Meillä on tosi hyvä niin kuin dialogi isojen asiakkaiden kanssa. Siellä on tavallaan siellä toisella puolella on heidän lakiasiain ja compliance ihmiset, joiden kanssa me pystytään hyvin tämä asia sparaamaan, joita kautta me saadaan myöskin hyvä kaikupohja sille, että mitä me sinne SME-puolelle viedään, että sillä on tavallaan niin kuin myöskin tietyllä tavalla ulkopuolinen arvio sitten, kun me ollaan asiat käyty myöskin isojen asiakkaiden kanssa, että niin kuin nämä hyvin tukee toisiaan, että teknisessä mielessä SME haluaa liikkua nopeasti, toimii ketterästi, mutta koska tähän liittyy niin paljon sellaisia asioita, mikä pitää ottaa huomioon, ja niiden taas läpikäyminen, se puoli, on taas sitten toimii suurien asiakkaiden kanssa niin kuin huomattavasti paremmin, koska siellä on ne ihmiset, jotka heillä keskittyy siihen, on perehtynyt siihen. Ja tämä on tavallaan semmoinen, niin kuin englanniksi sanottaisi virtuous circle, jota me saadaan niin kuin hyödynnettyä. Joo, kyllä. Jos miettii kokonaisuutena tätä teidän etenemistä tuolla tekoälyominaisuuksien puolella, niin tuntuuko, että teidän kilpailuasema on pysynyt samana tai vahvistunut vai heikentynyt nyt niin kuin tässä viime aikoina tämän muutoksen mukana? No erityisesti niin kuin, kun me nähdään, varsinkin Keski-Euroopassa nähdään niin kuin kilpailu, me ollaan Keski-Euroopassa, keskitytään SME-markkinaan ja katsotaan niin kuin mahdollisimman niin kuin ideaalia asiakasta aina, koetaan etsiä, niin siellä pääsääntöisesti kilpailu on pienissä paikallisilla vastaan. Pienet paikalliset toimijat, ja siellä on niin kuin tosi selkeää se, että heillä ei niin kuin, heidän aika AI-investointinsa, jos heillä sellaisia on, niin ainakaan meille ne ei millään tavalla näy, jolloin tämä niin kuin on ihan niin kuin selkeä iso kilpailuetu siinä. Mitä tulee taas sitten Pohjoismaihin ja tähän markkinaan, niin ei me täälläkään oikeastaan nähdä tässä meidän CCaaS-markkinassa niin toimijoilla oikeastaan innovaatio. Että se on niin kuin, jos sellaista on, niin se ei aika meille kauhean näkyvää. Toki niin kuin sitten on niin kuin innovatiivisia chattipotti tai conversational AI-tarjoaja, joka tarjoaa niin kuin nimenomaan siihen tiettyyn niin kuin segmenttiin, vektoriin, niin tarjoaa tavallaan niin kuin ratkaisuja. Mutta sehän on toki ihan toinen kuin se, että se kokonaispalvelupaketti, jonka liittyy todella paljon muutakin. Se on niin kuin, se, missä me nähdään innovaatio, on siinä niin kuin conversational AI-komponentissa. Ja muuten niin on niin kuin yllättävän vähän musta muut toimijat innovoi. Et se on niin kuin ollut mulle vähän yllätys jopa. Kiinnostavaa. Toki varmaan niin globaalit jenkit niin kun näyttäytyy omaa kotimarkkinallaan toisella tavalla, mutta sitten se polku siitä tänne Eurooppaan jollain tavalla eri kielet, erilaiset tarpeet. Siellä on aika paljon vielä kuitenkin tämmöistä niin kun ASP-tyyppisesti myytyä niin kun ratkaisua, niin, kun, niin siellä niin kun ne ei ole täällä näyttäydy oikeastaan ollenkaan. Kiinnostavaa. Puhutaan noista markkinanäkymistä vielä pikkasen segmenteittäin. Tosiaan raportissa kommentoittekin tästä sama tilanne, mikä oli silloin Q4-katsauksen yhteydessä, että enterprise-pää on pikkasen herännyt sieltä hiljaisesta, hitaasta päätöksentekovaiheesta, ja sitten toisaalta SME-puolella nähtiin sitten tiettyä hidastumista, ja tämä niin kuin trendi on pysynyt suunnilleen samana, niin ehkä noita ei tarvitse tässä toistaa, mutta mainitsitte siitä, että Manner Euroopassa kuitenkin SME-puolella on niin kuin kysyntää nähtävissä, niin minkälaisia ajureita tässä on taustalla, miksi siellä
tilanne on SME-segmentissä parempi. Joo, niin jos katsoo niin kuin tavallaan Manner-Eurooppaa ja katsoo niin kuin meidän asemaa, mehän ollaan Manner-Euroopassa pieni toimija. Meillä on siellä niin kuin iso markkina, missä meillä on niin kuin mahdollisuus kasvaa ja niin kuin ottaa markkinaosuuksia. Ja siellä niin kuin, mitä me ollaan tehty, on se, että me ollaan niin kuin fokusoitu entistä tiukemmin, että niin kuin valittu ne vertikaalit, minkä me halutaan tällä hetkellä just tarjota mahdollisimman tiukasti, koska me tiedetään, että markkinat sielläkin, pienempikin niin kuin tavallaan niin kuin tarjonta, niin senkin tavallaan niin kuin se mahdollinen potentiaali on niissä markkinoissa iso, jolloin se on vaan mahdollisimman tehokasta, että me saadaan niin kuin, siellä niin kuin eniten aikaiseksi, henkintä aikaiseksi, paitsi sitten niin kasvuvauhtia nostettua, niin myöskin tehty se mahdollisimman kustannustehokkaasti. Ja tämä tukee meillä sitä, että meidän Manner-Eurooppa kasvaa hyvin, ja se on niin kuin se, niin kuin tavallaan se, myöskin se iso kasvujalka meillä, että Manner-Eurooppa paljon isommalla markkinalla kuin nämä Pohjoismaat, niin me pystytään siellä kasvamaan ja viemään sitä meidän ydintuotetta. Kyllä. Eli täältä löytyy tämmöisiä niin kuin houkuttelevampia kasvun taskuja tuolta Manner-Euroopasta, missä... Niin, kyllä, koska ne on vaan niin, se on vaan niin paljon isompi markkina kuin täällä, että täällä niin kuin kokonaismarkkina saattaa olla samankokoinen kuin pieni osa tavallaan niin kuin Manner-Euroopassa, Espanjan keissä markkinassa, niin kuin sehän on ihan valtava suhteessa sitten taas aika suomenkielisen. Joo, kyllä. Joo, juuri näin. Vedetään vielä vähän yhteen. Tuossa alussa puhuttiin siitä, että mikä tämän kasvuvauhti on nyt ja että nälkää olisi tehdä tuota kovemminkin. Niin vielä näistä työkaluista teillä on ohjeistuksessa 5-15% liikavaihdon kasvu ilman merkittäviä yrityskauppoja. Ja jos nyt oltiin siellä 7% tasolla vertailukelpoisesti, niin ylöspäin olisi vielä ainakin haitarissa tilaa mennä, niin mainitsit yhtenä tuon nämä vahvemmat kasvun taskut siellä Manner-Euroopassa, että fokusoi myyntiin sinne, mutta minkälaisia muita työkaluja tai toimia teillä on käynnissä siihen, että sitä kasvua saataisiin vahvistettua? Joo. Meillähän on niin kolme markkinaa, missä me operoidaan käytännössä. Meillä on SME Nordic, eli se, missä me ollaan niin kaikista vahvin ja missä meillä on niin selkeästi vahva markkina-asema. Ja siellä me toimitaan tietysti niillä premisseillä, mitkä niin kuin vahvalla toimijalla on kotimarkkinassaan. Sitten meillä on Enterprise Nordic, jossa me ollaan johtuen siitä markkinan hitaudesta, siitä, että isot toimijat, niin heidän investointisyklinsä, heidän niin kuin järjestelmien elinkaarensa on niin kuin hyvinkin pitkä. Ja sillä puolella niin uudesta kaupasta, niin me voitetaan hyvin sitä kauppaa ja saadaan niin kuin sitä kautta otettua markkinaa, mutta siinä on se niin kuin ison pyörän hitaus. Ja tähän puoleen niin kuin nyt nähdään, että AI niin tulee nopeuttaa sitä, koska siellä on halua siihen, että niin kuin uudistaa järjestelmiä, jotta saadaan tehokkuutta. Ja siellä niin kuin se pääsääntöinen niin kuin tavallaan sanoma on se, että niin kuin halutaan uudistaa järjestelmiä, koska halutaan yksikkötehokkuuksia. Ja sitten meillä on tämä Continental SME, jossa meillä on niin kuin, voidaan niin kuin valita ne taskut, missä me niin kuin kasvetaan ja pystytään kasvamaan nopeiten, jolloin me saadaan tehokkaimmat investoinnit suhteessa sitten siihen hyötyyn siihen kasvuun, ja voidaan sitä kautta nopeuttaa kasvua. Ja se niin kuin markkina on sitten, tavallaan siihen me ollaan myöskin haastaja. Se on niin valtava markkina, siellä on paljon pieniä toimijoita, siellä on jotain isojakin toimijoita ja pystytään siellä niin kuin sitten ottaa markkinaosuutta erityisesti lähtien näistä kasvun taskuista ja sitten aina laajentaa sitä mukaan, kun sitten markkinaosuudet kasvaa. Kyllä. Eli voisiko tuossa tiivistää niin, että Keski-Euroopassa pitää vaan olla nopea liikkeessä ja löytää aina ne paikat, missä kasvua tehdään ja sitten täällä enterprise-puolella niin tehdään vaan niin hyvä tuote, että on vaikea olla lykkäämättä sitä päätöstä ottaa se käyttöön. Kyllä, just näin, että siis siellä pitää pystyä niin kuin asiakkaalle selkeästi avaamaan se business case, että tällä tavalla niin saadaan nämä hyödyt ja saatte nämä hyödyt ja nyt on oikea aika tehdä se päätös.
Kiitos Olli tosi paljon näistä kommenteista. Tsemppiä sulla ja koko Leadeskin tiimille tässä markkinassa luovimiseen ja hyvää alkanutta kevättä. Kiitos Antti ja kiitos kaikille katsojille.